Se on varmaan Muumipappa. Muumipappa. Silkkipytty kenottaa. Juuri niin. Tämä voi olla meidän loppumme. Tärkein tehtävä tässä on luoda itselleen selkeä kuva tilanteesta. Nyt kootaan tähän näin kaikki se, mitä meillä on jäljellä niistä tavaroista, jotka olivat mukana. Erittäin arvokas löytö. Luusta voi tehdä ongenkoukkuja ja pikku Myyn hiuksista voi solmia aiman. Aika lailla isompi kuin minun. Minä en ole isäsi. Minä karkaan seikkailemaan. Se on retki vailla päämäärää, täynnä vastoinkäymisiä ja vaaroja. Hän saa luvan tehdä metelistä lopun. Kylmää. Minä en vielä tule vanhaksi. Minä syön vanhan hattuni, jos tässä lähellä ei ole keidasta. Hemuli, sinä hyriset tyytyväisenä kuin kissa. No jaa, arvoisa Piisamirotta, muista aurinkokunnista me emme niin välitä. Aivan niin. Yksinäisillä vuorilla on kuulemma tähtitorni. Juu, istun mietiskelemässä, minkälainen ilotulitus sopii parhaiten kevätjuhliin. Lapset ovat tänään vähän omituisia. Nipsu taas kulkee tuolla ihan kuin horroksissa. Oi mamma, sinä olet loistava lääkäri. Olen mukavan pyöreä, ei lainkaan inhottavia kulmia tai pahkuroita. Näytän todella kaikin puolin somalta. Saamasi pitää. Kohta tänne ilmestyy oikea kummitus. Se siitä luvusta. Hurraa! Sain muistelmat valmiiksi. Tätä täytyy juhlia. Tuutikki, ota mesimarjaliköri esiin. Ha ha ha, la la la, trallalala, hei hoo. Ne olivat aikoja ne. Mitä te tahdotte? Pitääkö minun lukea teille? Minua niin väsyttää. Oi, pelkäänpä, ettei kotimatkasta tule nyt mitään. Nyt tuli kiire, vedetään vene rantaan. Jaha, tuo näyttää lupaavalta. Taidan jäädä tähän vähäksi aikaa. Oli se vaan lystiä silloin, kun istuit marenkikakun päälle. Jaas. Hei poikaseni, ei suju alkuunkaan. Tarvitsen apua radan testaamiseen, mutta kaikilla on liian kiire järjestellä syysjuhlia gramofonin torvea. Minulla on sellainen. Jos voit testata rataa puolestani, minä menen hakemaan sen kotoa. Olen Pappa de Muumi. Champagnea ruusujen keskellä, kasinoja, uhkapelejä, musiikkia, drinkkejä ja aatelisia. Sanoit, että haluat vain majan ja lasillisen halpaa viiniä ollaksesi onnellinen. Kuule mörkö, haluamme keskustella kanssasi. Tiedämme, että tulit hakemaan sen, minkä Tiuhti ja Viuhti sinulta veivät. Sehän on asian laita, eikö vain? No niin, minä olen tähän saakka luullut, mutta saatanhan. Niin. Minulla on sellainen tunne, että tänään kirjoitan lennokkaan luvun muistelmiini. Oi, tietysti, niinpä tietysti. Olen kyllästynyt elämään tylsää ja turvallista elämää. Tästä eteenpäin aion olla oman onneni seppä. Ehkä ei pidäkään asua liian lähekkäin. Kylmyys tuntuu jo ilmassa. Nyt alkaa olla kiire valmistautua talveen. Maailma on täynnä suuria ihmeellisiä asioita heille, jotka eivät ole valmiina. Minulla on muistaakseni kirja, jossa kerrotaan, miltä joulukuusi näyttää. Katso tuolla noin! Se ohitti juuri Hosulinkiven. Niitä on 100 päin. Pakkautuneena niin lähekkäin, että ne voisivat olla.
Se oli tarunhohtoinen mamelukki. Ja tänään nostamme purjeen ja palaamme Muumilaaksoon. Kultaseni, antaisitko anteeksi hölmöilyni? Tuo on minun pillini. Olen, tavallaan. Eikä sillä ole mitään tekemistä veturin pienoismallin kanssa, jonka sain. Vaikka onhan se hieno. Katsokaa noita rattaita. Varsin omituista. Ei se avaruudesta asti ole tullut. Kohta taitaa sataa. Synnyin leijonan merkissä, hyvin erityisten tähtien alla. Ja asuin orpokodissa, kunnes minä karkasin. Kuninkaan juhlat? Onko hän oikea kuningas? Ehkä hän näyttää minulta. Mitä ihmettä joulu tekee koristellulla puulla? No, hyvä on. Koristellaan kuusi. Minähän sanoin alusta asti, ei mitään syytä huoleen. Nyt mekin olemme valmiita joulua varten.